Mistä niin kauan? Siellä on vittu kuski maassakin, saatana. Vittu apua nyt vähän se. Tuolla on maa. 8 niin ikään Ketola ohituksesta huolimatta. 49-8 nyt menee pihalle. Nyt menee kärkikaksikko pihalle. Nyt on sieltä sitten pitkälle, että heidät löydetään kyllä sitten tuolta Tykkimään puolelta viimeistään. Siinä ollaan tuolta kasekosta, ei sitä autoa kyllä nosteta. Sen kuljetetaan vielä yhtään mitään. Nyt jännitetään, että saako laitteet pidettyä radalle, nimittäin sekään ei ole itse. Ai, nyt vetää Simeon Ketola kärjestä pihalle. Simeon Ketola kärjestä pihalle ja on siellä pitkällä. Ja siellä on myöskin toinen kaveri ja se onko Pakkas peräti. Ja sieltä muutama kaveri lisää. Se on Sarajärvi ja Kärhä on myöskin ajanut ulos. Pysyykö siellä kukaan nyt tällä hetkellä radalla? Nyt voi olla, että joudutaan jo ottaa tilannetta uusiksi. Pois! Ja siellä Isari nyt sitten sinne kakkosmutkaan. Ja nyt on sitten tilanne se, että kilpailu todennäköisesti on keskeytettävä. Joo, punainen lippu on siellä päälippu. Mistä niin kauan? Siellä on vittu kuski maassakin, saatana. Vittu apua nyt vähän se. Tuolla on maa.